Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa GTA Vitosen pariin. Tänä päivänä meillä on hieman erikoisempi auto, mitä me lähdetään hakemaan. Ja mä olen saanut tiedon, että auto sijaitsee tuolla, missä ollaan, mikä ollaan menossa. Ja meillä on tosiaan Mitsubishi tässä pikkuset testissä, että kuinka Mitsu kulkee. Mitsuhan kulkee ihan täydellisen lujaa siis. Käydään katsoa ensiksi, että minkämoisessa kunnossa se auto, että mitä me tarvitaan siihen, että onko se trailerihommaa vai saako sen ajamalla sieltä. Mutta sitä en tiedä vielä se kummemmin sanoa, että minkämoinen on keissi sen kanssa. On tää kyllä vaan niinku käsittämättömän hieno auto, siitä ei pääse mihinkään. No ilmeisesti tossa nurkan takana nyt sitten, kun päästään vaan. Kyllä tällä ohitte pitäisi päästä. Ja pääseekin. Ja vielä pulloista saa vielä vähän lisävauhtia. No, täällä menee lehmiä. Okei, täällä on joku helikopteri. Mikä juttu? Who's trying to outdominate the Dominator? Joo, ei kiinnos. Ei jumalauta! Onko se oikeesti Marti ja Dogin auto? Onpa häijössä hapessa, voi vittu. Hän tässä on renkaita ollenkaan. Ei tuulasia, ei konepeltiä, ei ovia. Tätä en vieräkään nyt ajamalla. Tää on ihan selvä lavettikeissi tää homma. Se on niin helvetin iso vaan se mun lavetti, että miten mä saan sen koskaan tänne. Kyllä mä sen ehkä jotenkin saan tähän peruutettua, mutta varmaan se peruuttaa tuolta niinku tuolta asti. Suurin piirtein sitten mä saan napattua sen lavetille ja sitten mulla saattaa olla kotona siihen pyörä. Käydään tai pajalla saattaa olla pyörät siihen. Käydään kattoo siihen renkaat. Lähdetään hakemaan lavettia. Aivan uskomaton. Mä epäilen, että se on käynyt nyt semmonen juttu, jotta ei oo enää Volvo luvannut Dokille uutta moottorinpäivityssoftaa. DeLoreanihin, niin se on ikään kuin suolistettu tuohon sitten vähän niinku tuollaiseksi. Hyvin kamala kohtalo kauniilla autolla. No niin, nyt päästään oikein kokeilemaan pitkällä suoralla, että kuinka Mitsu kulkee. Nyt on suora. 5 mailia pelkästään suoraa tietä. Nyt saa päästään menemään. Vitsi, tää on upea. Tää on ihan sairaan upea auto. Lisää vaihteita vain löytyy. Vähän niinku asiaan kuuluukin. Niinku hurjapäissä nyt. Koko ajan vaan löytyy lisää. Isompaa. Mutta tällä vaihtuu kyllä maisema aivan käsittämättömän hienosti. Se ei ole niinku. Taas löytyy vaihe. Löytyykö vielä? Nyt kun on kaikki pykälät käytössä. Aivan sairasta. Jätä vaan ohitta. On kyllä, tää on käsittämättömän upea auto. Ja siis hienohan tämä on kuin mikäkin. Hän siitä pääsee niinku mihinkään. Täällä on kyllä niin miehekäs päästään menemään. Ai saakka. Siis aivan mahtavaa, siis pelkkää hymyä vaan. Oi. Kai tällä tätä väleistä pääsee. Näin puikkelehtii, vaan niin se on sen kummempi juttu. Se turpakenen se pisahtaa tollain niin tosi tsähäkästä. Se käänti ei ollut mun vika. Sitten mennään kasinon edestä. Mitä vittuu sä teet?
Kasino ei ole vielä auki. Kasino varmaan aukeaa jossain kohtaa. Tuommoinen rakennuskin on, niin kai se jossain kohtaa pitää aueta. Oi, nyt on vaarallista. Tyhjeneepä tässä tankki nopeasti. No niin, nyt ei enää olisi pitkä matka, kun ei vaan sattuisi mitään. Ei ikä satuttaa, sen verran hyvä kuski, että... Tunnu missä? Tää pitää nyt mennä täältä tällai... Sinne vaan ylämäkehen täpellä, sokeena. Sitten saadaan päästellä auto tota niin. Otetaan tämä tallihin ja otetaan täältä sitten taas lavetti ja lähdetään sillä sitten vetämään tuohon suuntaan. Siinä menee huomattavasti, siinä menee ainakin yli puolet kauemman. Mitä tota niin. Niin. Äskeiseen suuntaan. Tällä ei pääse todellakaan semmosia vauhtia kuin tällä äskeisellä. Mut hei, tää on siistiä. Sehän tässä nyt on niinku pääasia. Ei muuta kuin navigaattorin suuntaan ja menoksi. Aika hyvin tääkin kulkee, että ainakin lähtee siis hyvin. Haista vittu. Polttoainettakin on. Joo, mikäs tällä on päästöllä? Menee hienosti. Taas tuli yökeikka. Mikä siinä onkin, että tulee koko ajan... Tai toinen perättäinen yökeikka. Jos hienoa joskus päästään niin lähteä aamulla liikenteeseen. Ja sillä lailla niinku... Kyllä te tiedätte. Sillä lailla niinku hienosti. Hei. Kyllähän se nyt on tietysti... Omalla... Heitä mitään. Minä päästän menemään kaasupoissa. Mulla on sen verran sit urakka kusee. Ei kannata jäädä nyt alle. Nyt urakka kusee, jos en mä ole nopeasti paikan päällä. Jeesus. Toivottavasti tuo pilli ei ole mulle. Mä todellakin toivon, että se pilli ei ole mulle. Ei se mulle ollut. Olis se sitä nyt joku ilmoitus tullut. Astano, älä nyt jumalauta tule mun kaistalle. Itse asiassa mä kyllä menin sen kaistalle, mutta ei se, se on pikku juttu. Mä vain tosiaan jännittää tän auton koko, että mitä mä saan tää siihen pihaan. Se voi olla niinku oikeastikin vähän niinku semmonen työmaa, mutta eiköhän se siihen mene. Poisalta risut ja männyn kävyt. Mulla on sen verran iso auto, jota te ette halua mun kanssa ruveta vääntämään. Mut ihan hyvin. 75 tää kulkee. Tää kulkee sen verran, mitä niinku rajoitus saa olla. 75/75. No te ette nääkään sitä, kun mä oon siinä edessä, mutta mulla on tässä niinku käytössä modi, joka... Tavallaan se niinku poliisimodi. Elikkä että jos mä oon ylinopeutta, niin mä saan siitä sakot. Jos niin kun joku esimerkiksi meikäläisen vaikka niin kun, mä voin vaikka ampua jonkun, mä en jää sitä välittömästi kiinni eikä mulle tule niin kun siitä tähtiä heti saman tien, mutta joku voi tehdä musta ilmoituksen ja sitten kun joku, mä jää jotain poliisia vastaan tai jotain muuta vastaan, vaan se tsekkaa kilvet ja sitten tulee helvetti. Se on itse asiassa todella paljon mielenkiintoisemmaksi tekee tämän pelin, kun se joudut ihan oikeastikin vähän miettimään ja varoon niin kun, että mitä sä teet. Ja, se ei ole, ja sitten se poliisista niin kuin tavallaan sen varominen niin on sitten tai niin kuin tavallaan niiden poliisitähtien kadottaminen on huomattavasti vinksahtaneempaa hommaa kuin muuten. Ja tosi paljon tykännyt tosta modista. Se tekee tästä niin kuin enemmän semmoisen niin kuin voisiko sanoa niinku realistisemman? Tässä pelissä ei oikeastaan periaatteessa ei ole mitään muuta niin ei-modia paitsi tää kartta.
kaikki autot on ja tää, niinku, tää lavalle, lavan toiminta ja tämäkin auto on modi ja kaikki on, niinku, kaikki on modi ja on polttoainemodit ja kaikki sun muut. Meinasin vielä, että pistän rattimodinkin, se on ollut mulla joskus ennemminkin käytössä, mutta mä jaksan rattia nyppiä tuolla. Tää peli on niinku niin hankala pelata, kun pitää pelata näppiksellä, hiirellä, ratilla ja kaikilla sekaisin sen. Mieluummin pelaa vaan ihan näppiksellä. No joo, me ruvetaan olemaan lähellä. Mutta akku siitä autosta ei vissiin oo, vai onko se vaan sitä, että sillä on niin helvetissä sitä plutoniumia, niin sen takia se vielä palo sinisellä valolla, vai mikä homma, en tiedä. Tuosta ei taida päästä. Pitää oikein oikeesti kiertää täältä jostain. Pääsisinköhän mä tästä menemään sillai kivasti tuonne pihaan. Pääsen itse asiassa. Hey, look who's trying to outdominate the Dominator! I am taking you up to knock on heaven's door! Mitä jos sä nyt ottaisit ja knokkaisit itse siitä vaikka helvettiin, kun mulla on niinku oikeasti pakko saada tässä tehtyä jotakin. Jos nyt vaikka lähtisit. Mitä mieltä oot? Noni, ei oo. Hyvä. On niinku pakko saada ihmistä tehtyä niinku hommia nyt. Vittu tarvitsi siinä keskellä pihaa penottaa se kopterin kanssa. Okei, sitten vaan lava taakse ja sitten kuuluu niinku tommonen jännä ääni, tommonen humina. Se on varmaan se plutoniumi, mikä siellä jotenkin käy. Mä luulisin. Luulisin, että se on se. Okei, käydään laittamassa. Käydään laittaa vinssi kiinni. Vinssi kiinni, niin saadaan näpättyä auto kyytilleen. No ne, nyt se tulee sieltä. Ai että. Vai saa olla varovainen, kun ei tiedä minkä se kääntyy, kun ei siinä ole niitä renkaita, niin saattaa kääntyä ihan mihin vaan. Aika kurjasti se siihen menee, mutta kyllä se siinä pysyy. No niin. Sitten lähdetään vetelemään. Aivan uskomattoman hieno löytys. Aivan mieletön. Eihän tämmösiä löydä niinku mistään. This is some motherfucking Hollywood. Täältä näitä löytyy. Sitten lähdetään ensimmäisenä tuohon pohemmaan. Mä katson, jos mä löydän siihen renkaat. Renkaat tuota niin jostakin. Että jos se saatais ajettua siitä. Mulla saattaa nimittäin siellä olla renkaat tähän vehkeeseen, sitten pitää melkein käydä sen jälkeen kattoos, että jos sen saisi viriteltyä ja laiteltua niin kuntoon. En tiedä lähteekö se lentoonkin. Tämä kyllä mun mielestä on mallia niin kuin ensimmäisestä Back to the Future-leffasta, tän ei pitäisi lentää kaiken järjen mukaan. Mutta oikeasti kuka pystyy nukkuu, jos tallis huutaa koko ajan tolla lailla? On se kyllä. Haha! Onpas sulla ruma auto, kato mitä. Mulla on lavalla. Älä edes yritä, mä vedän tällä ohi. Mulla on kaikki 45 mailia lasissa, mitä saa ajaa. Onks se jotain? 90? 80? Älä se muista. Whatever. Mä olen päättänyt juntata tässä, niin minä junttaan tässä. On se kyllä ihan sairaan siistiä. Oikeesti toi sininen valo vielä tommonen. Aivan järkyttävän upea. Eihän tämmöstä ole.
Tämähän on niinku aivan älyttömän kaunis auto. Jos siihen tosiaan kattelis pajata renkaat ja sitten vähän pyyhkäsis pölyjä ja putsailis, niin mä uskon, niin siitä voisi tulla, koska se on aika rujon näköinen nyt tällä hetkellä. Se on aika tommonen paska. No, ties kuinka kauan ollut tuolla ladossa. Koska Volvo lopetti moottorin päivittämisen, se on siitä sitten varmaan ollut se. Jaha, ja sitten saadaan vetää tästä ylös. Ja kasinon ohitte. Kyllä siellä jotain tuiketta paistaa niinku tuolla kasinon ikkunoissa, mutta ei se vielä auki. No et sä nyt vittu siitä voi kääntyä munapää. Tai voit, mutta käytä vilikkua ensi kerralla. Ei kun onhan se nyt valaistu toi kasino, mä katsoin tätä näin. Tätä ravirataa tuosta, tätä raviradalla ei ollut mitään, mutta onhan täällä kasinolla nyt tuota niin kuinka paljon valoja. Ja sitten kun kasinon avajaasti, niin sitten käydään pelaamassa tilit sileeksi. Periaatteessa nämä autot voisi myydä aivan älyttömällä profitilla Simeonille, mutta en mä niin kuin näe siinä järkeä. Kuitenkin mulla on se parikymmentä miljardia rahaa, niin ei ole niin kuin, ei siinä ole niin kuin sinänsä yhtään mitä järkeä lähteä myymään sille mitään. Mieluummin niin kuin se omaan käyttöön, niin jotenkin se kuulostaa niin omasta mielestä huomattavasti paremmalla. Ui saatana. Ei olisi enää. Puoli mailia. Jokaisesta valoista punaisia päin. Mitä ikinä vaan ne. Jokaisesta. Ja siitäkin saa muuten sakot, jos vetää punaisia päin. Jos poliisi sattuu huomaamaan. Mutta niitä ei oo niin paljon mun mielestä ton modin kanssa. Niitä poliisia täällä kuin mitä ilman modia. Että niitä ei ole ihan niin joka helvetin nurkalla, kun niitä on normaalista. Oi. No ehkä se mulla palo se punainen. Niin tarkkaan. Okei. Okay. Sitten mun tässä sillain niinku varmaankin aika nopeasti saada tämä konflikti tästä hoidettua, jotta tässä tuu mitään ongelmaa. Näin ja saa sen peruutettua vielä pois lavalta. Mutta kyllä sen siirtäminen on nyt vähän työlästä. Mä ajattelin, että mä saisin tuon nyt saisin tätä ihan vähän vaan rullattua, niin onpa se nyt, no niin, ehkä se siinä menee nyt hetken aikaa. Ai, nyt se sammuke. Oho! Niin mä saan tosiaan tämän laittaa tuonne talliin, saa sen tästä pois. Ja ruvetaan vaikka aamulla sitten. Liikkuisko se lava enää mihinkään? Täh! Okei. Okay. Sitä lava jumitti. Tää lava veti itsensä nyt juikkeliin. Ei suuntaan, ei toiseen, ei mihinkään. Okei, okay. No joo, olkoon siinä sitten. Katsotaan tätä hommaa aamulla. Huomenta! Nyt saataisiin ruveta sitten kattelemaan siihen renkaita. Käyn tosta tallin puolta nopeasti katsomassa, jos mä löydän siihen jotain.
nyt on renkaat löydetty. No se nyt huomattavasti kivempi, kun on edes joku renkaat alla. Pitäisikö sitä pikkusen tuosta puunailla, niin jos pikkusen saisi tota hirvittävää tomua tuosta pois, niin voisi olla niinku vähän kivemman näköinen. Kuitenkin niinku aika saatanan pölyne. Tämähän on siis täys alumiini, harjattu alumiinia tai kori, niin musta näyttää se, että tää on niinku todella hapettunut. Tää on niinku ihan valkoinen. Niin. No, mitähän siellä tapahtuu? Ja kuule, mitä sä meinaat? Miksi sä olet mun pihassa? Siis aivan käsittämätön idiootti. Tuu törmäilemään meikäläisen autohon. Siis mikä vitus pede tää on? Taitaa olla vähän kräkkipäisensä tää kaveri. Tai jotain. Siis kuoliko se tuohon? Mitä täällä tapahtuu? Mikä sua vaivaa? Wow. Me helvetti. Aivan ihme jätkä. Vielä viimeiset silotukset. Kyllä se on, sitä rupeaa kiiltämään ihan niinku näin. Sitten voi taas käydä ajamassa seuraavaksi tuonne pajalle ja käydä Bennissillä sillä. Se pääsee nyt liikenteeseen. Niin. Käydä sillä Benniksellä. Jes, hyvä on. Sehän kiiltää niinku papin koo joka puolelta. Niin, mutta kun lähdetään liikenteeseen sikäli mikäli lähtee käyntiin. Vähän vissiin jäi likaa vielä tälle puolelle, mutta se nyt joutuu kuitenkin tekemään semmosen. Oo, mikä soundi. Tähän kulkee yllättävän hyvin. Oi. No onneksi mulla ei ollut vielä autoa niinku korjattu, niin sinänsä mitään hätää. Tääkin vaan ihan mukavasti tuntuu kulkevan. Toi soundi on kyllä siis jäätävä. Mut siis hieno auto, en nyt siitä pääse mihinkään. Se on aivan siis käsittämättömän upea. Tämmösiä ei maailmassa paljon oo. Ei ole monta, ei ole kuin yksi. Ja se on minä. No niin, ja seuraavasta härdellistä. Oikea. Jessus, kun oli huono käsijarru. Melkein pitää kyllä poikaa korjata käsijarrukin tässä kyllä. Sen verran huonosti otti nyt. Likainen se vähän on, mutta katsotaanpas. Siis mun mielestä rekisterikilvelle ei tarvitse tehdä mitään, se on täydellinen tommosena. Wheelsit. Ei me ruveta siihen vaihtaa renkaitakaan. Renkaat on juuri semmoset, kun niitten kuuluu olla. Ehkä xenonlaitit voidaan laittaa. Ja sitten tää uudelleen maalaus, niin.
Primary Color Metals Brushed Alumiini on se oikea väri. Tämän värinen tämä kuuluu olla, niin se vedetään sillä. Ja sitten tässä ei oikeastaan saa, no turpon tänne näköjään saa. Se on niinku, no mutta kuitenkaan ei tämmöisessä niinku tarvitse oikeastaan mitään, eikä mitään tommosia tummennuksiakaan. Se on siinä. Vähän vielä pitää kyllä pölyjä pyyhkiä. Se on pikkusen vähän kyllä vielä sen näköinen, että ei ihan oo nyt. Ihan oo nyt näteimmästä päästä. Vähän tosiaan pitää kyllä pyyhkiä nyt. Jotenkin jäi semmonen vähän niinku en tiedä, jätkät ei oikein vissi osannut putsata tuolla sisällä tätä, mutta voitais käydä vetää tankki täyteen ja ajaa sen jälkeen tää talliin. Sehän olisi siinä aika lailla niin, sillain. No niin, sehän rupee näyttää. Katokaa. Ui vitsi, se on upea. Se on todella upea. Pitäisikö noin maalata vielä noin? Pitäisikö noin, kuuluisiko noin olla tummemman harmaat noin? Noin tuolta niin noin muut muoviosat. Mulla on vähän semmonen käsitys, että pitäisi olla pikkusen tummemman harmaat. On varmaan aurinko polttanut noin. Onhan, kyllähän ne kuuluu, nehän kuuluu olla mustat. Mustat noin. Noi tota niin, noi matte. Tight, that's tight. That's the book. Ei se nyt oikein jätkät saanut laitettua sellaista niinku sellaista väriä, mitä mä ajattelin, että olisi ollut hienoa, että se on nyt tämän värinen, vaikka ne pitäisi olla mustat, niin se on nyt tämän värinen, kun se on. Käydään tuossa tankkaamassa ja sen jälkeen viedään auto tota niin, ikään kuin pois. Eikä ole lento-ominaisuutta, luojan kiitos. Mitäs kuulunutkaan olla. Miltäs tää näyttää sisältä? Aivan törkeä hieno. Oh shit. Tässä on oikein niinku jo fiilistä. On vanha kunnon kello ja sitten vähän kaikennäköistä nippulaa ja nappulaa ja disconnect capacitor before drive. Toi turpake vielä, niin se antaa se oman potkuunsa tähän. On kyllä todella kaunis yksilö. Kyllä se niinku tällaista löytäminen, niin se tuo kyllä niin hyvin huulille, että siis aivan mieletöntä. Mistäs mä pääsen sinne huoltoasemalle? Onkohan käsijarrua yhtään korjattu? No, kyllä se ottaa, mutta on se kyllä vähän semmonen, että paremminkin vois ottaa. Ei, sulla on ihan kivan näköinen auto. Sabre turbo. No ne. Sitten voitais lähteä ajamaan auto talleen. Yritetään saada se sinne ilman, että törmätään mihinkään kertaakaan. Kahdeksankymmentä mailia kolahtaa lasiin, niin sitten lähtee. Eikö se niin ollut? Pitää varoa, ettei se 80 mailia kolahdu tota niin lasiin, ettei tapahdu mitään järkyttävää. Mitä? Missä mun kämppä oli? Mä menin nyt kämpästä ohi. Mä niin yritin kiihdyttää siihen 80, että menin kämpästä hoitamaan.
tänne näin. Pitää koittaa vielä hakea sitten jossain kohtaa se Mitsu tänne takaisin. Tänne, tänne talliin, että saadaan kaikki niinku autot, mitä ollaan noudettu, niin saadaan samoihin paikkoihin. Niin saadaan kasattua semmonen todella todella näyttävä talli. Mä kuulin myöskin huhua, että kaupungissa on New Yorkista tuotu Ghostbustersin vanha auto jossain, niin voisin ottaa siitä vähän selvää ja katsella, että mistä se saatais tänne. Koska se olisi todella hieno, hieno täytä tähän tuota niin, rivistöön sitten kans. Mutta nyt meikäläinen ja Franklin kuittaa tässä kohtaa. Kiitoksia, jälleen kerran, että olette mukana. Muistakaa tilata kanava ja painaa peukkua.